Kyllä sinä et elä missään häkissä. Jos on niin, ettei sinua saa koskaan omistaa, niin kerro kuinka saa sut nauramaan. Jos on niin, ettei Tauno Palos koskaan olla pois, niin saan olla Jussi and the Boys. Haluaisit olla vähän yksin ja tehdä mitä tahdot, olkoon niin. Tarvitse ei mennä selityksiin. Mä uskon